Fatman ja Chili. Lentopelkoa. Tässä tarinassa ovat mukana muun muassa, totta kai, itse Fatman ja Chili. Heidän ystävänsä Rova Ulpukka, Lauri Laastari sekä Hamkar. Tutustumme myös Ricardo Lentijettiin ja osansa tarinassa saa myös Lari Liukas. Mutta nyt laskeudumme rauhallisin mielin tarinan lennokkaisiin käänteisiin. Siis tarina Fatman ja Chili. Lentopelkoa. Miltä sinusta tuntuisi, jos olisit saanut ystävältäsi lahjan, joka tuntuisi pelottavalta? Olisiko sinulla maha kuralla, päätäsi särkisi ja polvet löysivät täristä loukkua? No, miksi tällainen kummallinen kysymys? Koska juuri sellaiselta tuntui Fatmanista tänä päivänä. Levottomana hän kiersi ympyrää olohuoneessa ja voihki. Ruoka ei maistunut tavalliseen tapaan, vaikka nenään olisikin leijailut hyvän pizzan tai hampurilaisen tuoksu. Fatmanin levoton edestakainen kävely alkoi hermostuttaa myös hänen ystävänsä Chiliä, joka oli syventynyt keittiön pöydän ääressä mielipuuhansa sanaristikon täyttämiseen. Mikä sinua vaivaa? Chili kysyi kurtistaen silmäkulmassa kysyvänä. Mikäkö vaivaa? Korahti Fatman tukahtuneella äänellä. Kyllä, sinä tiedät mikä minua vaivaa. Tänään on se päivä, kun pitäisi lentää. Enkä minä pidä koko ajatuksesta. Jotta voisimme ymmärtää, mikä aiheutti hänelle tuskaa ja pelkoa, pitää meidän tietysti tietää, mikä sen oikein aiheuttaa. Mistä oikein on kyse? Mistä lentämisestä Fatman oikein puhuu? No hyvä on. Muutama sana ensin siitä. Eräänä sinänsä kauniina päivänä Fatmanilla oli ollut tylsää. Hän oli kuitenkin ajatellut, että pieni kävely virkistäisi. Tällä matkalla hän tapasi rappukäytävässä naapurinsa ja ystävänsä rouva Ulpukan ja oli tullut maininneeksi asiasta hänelle. Rouva Ulpukka oli oitis huolestunut. Voihan raukka parkaa, oli rouva Ulpukka säälitellyt. Älä huoli, minä autan sinua. Ja niinhän siinä sitten kävi, että hän kertoi kaikille ystävilleen Fatmanin tarvitsevan apua tylsyyteen, eikä aikaakaan, kun he olivat keksineet mielestään hauskan ajatuksen, lentämisen. Idea ajatukseen oli tullut sanomalehden mainoksesta, jossa kerrottiin lentonäytöksestä Vastauksen kaupungin pikkuruisella lentokentällä. Samaisessa mainoksessa kerrottiin myös mahdollisuudesta päästä lentämään. Siinä oli isoin ämpärin kokoisin kirjaimin teksti. Koe elämys taivaalla. Ricardo Lentijetin kaksitasoisella taitokoneella. Rouva Ulpukka oli heti soittanut Fatmanille innoissaan ja kertonut, kuinka mahtava idea tylsyyden voittamiseen oli keksitty. Fatmanilla itsellään oli mennyt pekonipizzan palaa kurkkuun sen kuullessaan, ja hän oli alkanut kakistelemaan, ja rouva Ulpukka oli luullut, että hän rupesi liikutuksesta itkemään. Älä nyt, Fatman, rouva Ulpukka oli lohduttanut. Totta kai ystävää pitää auttaa. Liput lennolle on jo ostettu. Ei huolta, rakas ystäväni. Minä Fatman yritti, mutta rouva Ulpukka oli päättänyt puhelun iloisesti visertäen ja onnellisena siitä, että voisi auttaa hyvää ystävää. Ja Fatman oli jäänyt suu auki tuijottamaan tyhjyyteen. No niin, mutta palataanpa tähän hetkeen.
hetkeen, jolloin tylsyyden voittamisen päivä oli tullut. Sinä näytät todella huonovointiselta. No Fatman, kohta se on ohi. Muutama minuutti taivaalla ja sitten takaisin maan pinnalle, yritti Chili lohduttaa ystävänsä. Jos vaikka söisit muutama hampurilaisen, se voisi helpottaa. Ei vaan nälätä. En pystynyt syömään aamupalalla kuin 10 pizzaa. Juuri silloin ulkoa kuului iloinen auton torven toitotus. Fatman kurkisti ikkunasta ja näki riemukkaat ystävänsä huitomassa ja huhuilemassa. Fatman ja Chili, tulkaa, lähdetään! Fatman hoipui kerrostalon portaita alas huojuvin polvin ja Chili tuki häntä ranteesta. Morjens, kaveri, huikkasi Lauri Laastari ja taputti Fatmania hartialle, joka horjahti ja oli kaatua. Olet kyllä tosi rohkea tyyppi. Minä en uskaltaisi lähteä sellaisella kaksitasoisella lentämään. En kyllä minäkään, Fatman sopersi, mutta kukaan ei ymmärtänyt, mitä hän tarkoitti. Lauri pukkasi hänet selästä sisään pikkubussiin, jossa istui myös muut hänen ystävänsä, Hamkari ja tietysti rouva Ulpukka. Osvaa putkeen ja menoksi, Lauri kehotti iloisesti Hamkarille, joka painoi kaasun pohjaan ja auto syöksyi eteenpäin nytkähdellen. Chili istui kuljettajan vieressä ja Fatman rouva Ulpukan, jonka kesähatun höyhen töyhtö kutitti niskaa. Tänään ei ole tylsä päivä, lirkutteli rouva Ulpukka Fatmanin korvaan. Tätä menoa olemme pian lentokentällä ja pääset halkomaan pilviä. Kauaa heidän ei tarvinnutkaan istua keinuvassa pikkupussissa, kun he saapuivat lentokentän parkkipaikalle, jossa parveili jo iso joukko ihmisiä, jotka säntäilivät sinne tänne ihmettelemässä erilaisia lentokoneita ja paikalle tuotuja helikoptereita. Joka kulmalle näyttelyaluetta oli pystytetty kojuja, joissa myytiin makkaraa ja hattaraa, karkkia ja wokpannulla paistettuja muikkuja. Innokkaat kauppiaat huutelivat asiakkaalle kehotuksia tulla ostamaan heidän tuotteitaan. Oi, tämä on niin ihanaa, totesi rouva Ulpukka riemuissaan. Tule, rakas Fatman, haluatko, että ostan sinulle makkaraa? Ei, toputteli Lauri Laastari. Ei nyt ole aikaa. Fatmanin pitää päästä lentämään. Lipuissa lukee kello 10 ja nyt on jo muutama minuuttia vaille. Fatman ei kuullut koko keskustelua, vaan kompasteli Chilin perässä kohti kentän laidalla olevaa harmaata hallia. Heidän lähestyessään sitä saattoi katseellaan eroittaa punaisen lentokoneen, jonka kimpussa hääräsi mursun viiksinen mies. Mies nosti katseensa ja alkoi hymyillen heiluttaa kädessään olevaa jakoavainta tervehdykseksi. Ciao, herra Fatman oletan, hän totesi hyvän tahtoisesti hymyillen ja ojensi kätensä tervehtiäkseen. Olen Ricardo Lentietti, Italian lahja taivaalle. Huumorilla tietysti. Hauska tutustua, olen kuullut teistä paljon. Jäätelön syönnin maailmanmestari, italialaisen pizzan ystävä, eikä totta? Fatman yritti hymyillä ystävällisesti, mutta kasvot vääntyivät tuskaisen näköiseen irvistykseen. Hoi, teillä on kaunis, punainen lentokone, rouva Ulpukka puolestaan lirkutti. Molto grazie, lentäjä myhäili. Aivan. Eagle 200 hevosvoimaa, huippunopeus 296 kilometriä tunnissa
ja korkeimmillaan sillä voi lentää 5200 metrissä. Vallan mainio kone temppuiluun ja maisemien katseluun. Selittäessään lumoutuneille ystävyksille koneen mainiota tekniikkaa, hän nojasi sen siipeen ja toisella kädellä siveli ja pyöritteli viiksiään. Mahtavaa, huudahteli rouva Ulpukka joka välissä. Fatman, eikö se ole ihanaa? Fatman, missä hän on? Fatman ei ollut niin ihastunut, vaan oli päättänyt lähteä kotiin. Kiireesti hän käveli takaisin kohti parkkipaikkaa ja puhisi mennessään. Minähän en tuohon vehkeeseen nouse. Epäonni, kuten näissä tilanteissa usein tapahtuu, kuitenkin tarttui hän takin liepeestä kiinni, sillä kovasti touhottaessaan Fatman törmäsi vastaan kävelleeseen mieheen ja kaatui. Hänen törmännyt mies murahti anteeksi pyynnön äkäisesti, ja Fatman oli siinä hetkessä varma, että tämä oli hänelle tuttu, tosin hän ei muistanut mistä. Oi, sattuuko sinuun? Paikalle juossut rouva Ulpukka kysyi hätääntyneenä. Ryntäillä nyt noin, kun kohta pitää nousta lentokoneeseen. Tuonne ravintolaanko sinä kiirehdit? Myös Chili tuli paikalle. Ricardo Lentijetti meni jo vaihtamaan lentopukua. Sinun pitää laittaa tämä kypärä ja lasit pääsi. Tule, mennään. Kohta pääset ihailemaan maisemia. Törmäyksestä pökerryksissä Fatman seurasi ystävänsä, laittoi tarjotun kypärän päähänsä, suojalasit silmille ja laahusti lentokoneen luokse. Ja tässä on laskuvarjoreppu, jatkui Chili. Laskuvarjo? Fatman takelteli palakurkussa. Älä nyt, Chili rauhoitteli nähdessään ystävänsä kauhistuneen ilmeen. Sehän on vain varmuuden vuoksi. Turvallisuus ennen kaikkea. Lentokoneen kuomu oli auki ja hallista käveli heitä vastaan lentäjä, joka viittoili Fatmania nousemaan perässään koneeseen. Onnea matkaan, rouva Ulpukka huusi huiskuttaen nenäliinaa. Kuomu laskeutui. Kone starttasi ja moottori hörähti iloisesti käyntiin. Hetken paikallaan seisomisen jälkeen lentokone rullasi poispäin kohti kiitorataa, ystävysten seuratessa sitä katsellaan. Lopulta se saavutti kiitoradan pään, kääntyi, kiihdytti ja puolessa välissä rataa renkaat irtosivat maasta koneen kohotessa ilmaan. Chili, rouva Ulpukka, Lauri Laastari ja Hamkar seurasivat ihailen koneen kaartaessa taivaalle lokkien seuraksi. Äkkiä tapahtui kuitenkin jotain kummallista. Lentokone hallin ovesta pomppi heitä kohti jaloista sidottu mies, joka karjui ja monnersi oudosti. Aiuto, allardo, aerei, lasciato senza di me. Vapaasti suomennettuna. Apua, ottakaa varas kiinni. Lentokone lähti ilman minua. Ystävykset näkivät kauhukseen, kuinka Ricardo Lentijetti piteli kädellään isoa kuhmua takaraivossa ja näytti epätoivoiselta. Kuka otti lentokoneeni? Assidentti se pello, hyvänen aika. Mitä teillä on tapahtunut? Chili henkäisi kysymykseen huolestuneena. Kun menin vaihtamaan lentopukua ja astuin hallin sisälle, tunsin äkkiä kovan kivun päässä. Kaikki pimeni. Ja kun heräsin, huomasin, että olin sidottu.
Onneksi sain nopeasti käteni vapaaksi. Tämä on hirveää. Oh mio dio. Se tarkoittaa, Chili sanoi tuhkan harmaana, että joku muu lentää nyt lentokonetta. Mutta kuka? Ja Fatman on sen roiston kyydissä. Samaan aikaan Fatman, onnellisen tietämättömänä, mitä maankamaralla tapahtui, istui lentokoneessa ja yllättäen hän huomasi, ettei lentäminen tuntunutkaan niin kauhealta. Oikeastaan hänestä alkoi tuntua jopa mukavalta. Lähtö oli sujunut pehmeästi ja kaarros yläilmoihin meni sulavasti. Tämä italialainen lentäjä on aika taitava, hän tuumi, ja hompas komeat maisemat. Alapuolella oleva vastauksen kaupunki näytti kuin leekopalikoista rakennetulta ja siihen rajoittuva metsä vihreältä matolta. Siellä täällä näkyy myös keltaisia peltoja, läiskiä, jotka elävöittävät maisemaa. Taivas oli sininen ja vain muutamia pilven haituvia kellui rauhallisesti siellä täällä. Fatman hymyili pitkästä aikaa tyytyväisenä siitä, että oli kuitenkin uskaltanut nousta koneeseen. Tämä oli sen arvoista. Hän kurkottautui kohti edessä olevaa lentäjää, sanoakseen myös hänelle kauniista maisemista. Mutta jähmettyi. Lentäjä käänsi päätä ja virnisti. Herra Fatman, tämä totesi ilkikurisella äänellä. Tervetuloa lennolle. Olemme ilmeisesti tavanneet ennenkin. Tilanteen karmeus kajahti Fatmanin tajuntaan kanuunan laukauksen tavoin. Lari liukas, hän vaikersi. Mitä tämä on? Tohtori Sellerin metkujako. Lentolippu hoitolaitos, veketa kaaliin. Toinen vastasi ja käänsi koneen jyrkkään kaarrokseen niin, että Fatmanin silmissä sumeni. Pidetään kuitenkin vähän hauskaa, hän jatkoi ja päästi lauseen loppuun ilkeän käkätyksen. Pitkä aika, kun olen päässyt lentokoneen puikkoihin. Tohtori Selleri voi vähän aikaa odottaa. Jyrkän käännöksen jälkeen kone nousi hetken pystysuoraan ylös ja teki silmukan. Fatman roikkui tuolissaan pää alaspäin, silmät pyöreinä. Taivas ja maa vaihtoivat paikkaa. Aamulla syödyt pizzat halusivat vatsan pohjalta takaisin kurkkuun. Taju taisi olla lähdössä, sillä silmien eteen ilmestyi kirkkaita värejä ja salamia. Kaukaa kuului ääni, joka muistutti ilkeän tohtori Sellerin kutsua. Tule tänne, Fatman, tule tänne, ääni kehotti. Juotan sinulle laihdutuseliksiiriäni, laihdutan sinut, ja minusta tulee maailman kuuluisin tohtori. Fatman ravisti voimakkaasti päätään, ja ääni katosi. Lentokone lensi jälleen oikeinpäin, ja matka näytti suuntaavan kohti kaappaajan ilmoittamaa kohdetta, hoitolaitos Vegetakaalia. Mitä minä teen? Jos joudun tohtori Sellerin käsiin, se on loppuni. Sen jälkeen ei enää ole mukavan pullukkaa Fatmania, hän tuumi. Jotain pitää keksiä. Samassa hänelle valkeni. Ajatus kauhistutti, mutta oli selvästi ainoa ratkaisu. Hänen olisi päästävä ohjaamosta pois.
Ohjaamoa suojaava kuomu piti saada auki ja sen jälkeen oli hypättävä. Mutta aukeaisiko laskuvarjo? Osaisiko hän leijua maahan? Mitä Chili oli sanonut laskuvarjosta? Pitikö jostain narusta vetää? Aivan. Päävarjon avauskahva. Missä se oli? Tässä. Hyvä. Näiden kuumien mietteiden jälkeen Fatman antoi katseensa kiertää ohjaamossa ja hän näki kahvan, jonka yläpuolella oli pieni kyltti. Kuomun aukaisu, työnnä kahvaa eteenpäin. Fatman aukaisi turvavyön kiinnityksen, asetti kätensä kahvalle, sulki hetkiksi silmänsä ja veti keuhkot täyteen ilmaa. Sitten hän toimi nopeasti. Työnsi kahvaa ja kuomu ponnahti auki ilmavirran vaikutuksesta. Samalla hän ponnisti jaloillaan ylöspäin. Kaikki tapahtui niin nopeasti, että Fatmanin oli vaikea hahmottaa, mitä tapahtui. Hän tunsi, kuinka tempautui irti tuolistaan, kieri ilmavirran mukana ja samassa hän kellui tyhjyyden päällä. Aika tuntui ensin seisahtuneen, mutta nopeasti alkoi matka alaspäin. Paita ja housun lahkeet lepattivat vauhdin kiihtyessä. Pizzan turvottamat posket läpättivät tuulessa. Kahva. Missä kahva? Fatmanin aivot takoivat. Lopulta hän löysi kahvan ja kiskaisi. Laskuvarjon repusta ponnahti ensimmäisenä apuvarjo, joka täyttyi ilmasta ja kiskaisi mukanaan päävarjon. Sen auettua hän äkkiä retkahti roikkumaan valjaissa ja vauhti hidastui mukavaan liitelyyn. Sydämen jyskytys tasaantui ja Fatmanin pelko muuttui ihastukseen. Kaikki oli niin kaunista. Metsä, järvi, pelto, talot ja mutkitteleva tie. Se oli jotain, mitä hän ei ollut koskaan aiemmin nähnyt. Oli aivan hiljaista. Ihmeellistä. Pikkuhiljaa maa lähestyi ja kaikki näkyi selvemmin. Yksityiskohdat suurenivat. Metsästä alkoi erottua yksittäisiä puita ja hän pystyi tunnistamaan pellon reunalla ruokailemassa olevat joutsenet. Seuraava kysymys tulvahti Fatmanin mieleen. Minne hän laskeutuisi? Osaisiko hän edes laskeutua? Aivan hänen alapuolellaan oli rakennuksia ja maatalo. Maatalo näytti tutulta, mutta yläilmoista katsottuna hän ei tunnistanut sitä. Oi, kunhan vaan en osu taloon. Yritän sen pihaan. Se näyttää tasaiselta, Fatman suunnitteli. Maatalon kattoa hipoen hän leijaili ja juuri kun hän kuvitteli onnistuvansa ohjaamaan keskelle vihreää nurmikkoa, kevyt tuulenpuuska tarttui häneen ja heitti sivumalle. Edessä oli aitaus ja samassa Fatman tajusi leijuvansa suoraan sinne. Kaikki tapahtui todella nopeasti. Fatmanin jalat tavoittivat maan ja samassa hän kaatui kierien jääden makaamaan keskelle mutaa. Hän oli pökerryksessä eikä päässyt ylös jaloilleen. Kohottaessaan katsensa Fatman tajunsi tuijottavansa suoraan mutaiseen naamaan. Mutainen naama sanoi. Vilpertti, Fatman henkäisi huudahtain hämmästyksestä. Sikaa tökkäsi kärsällään lempeästi Fatmania nenään ja näytti olivan erittäin innostunut nähdessään vanhan tuttavan. Fatman oli iloinen ja onnellinen. Hän oli turvallisesti maankamaralla ja hengissä. Niinhän siinä siis kävi.
Fatman pelastui jälleen ilkeän tohtori Sellerin kavalasta suunnitelmasta, jolla hän meinasi päästä laiduttamaan Fatmanin. Itkeköön tohtori Selleri sitä. Wilbertin isäntä Kalle Multasaapas löysi Fatmanin sikolätistä ja ilmoitti Chilille sankarin löytymisestä. Hänen ystävänsä riensivät paikalle ja auton ovesta ryntäsi, kuten arvata saattaa, ensimmäisenä rouva Ullatukka kauhuissaan. Voi rakas Fatman, ystäväni, oletan kunnossa, hän lirkutti. Olet sinä aika sankari, huudatti myös Chili. Hyppäsit laskuvarjolla. Kerro kaikki, mitä tapahtui. Ja Fatman kertoi ja tunsi myös pienen ylpeydenpistoksen rinnassaan. Kaikki oli siis hyvin. Mutta miten kävi Roistolle ja Ricardo Lentijetin lentokoneelle? Vastauksen kaupungin ripeät poliisit löysivät sen läheiseltä pellolta, jonne se oli tehnyt hätälaskun ja hylätty. Sellainen oli Fatmanin päivä. Ei lainkaan tylsä. Ja tarinan lopuksi voi jälleen kerran sanoa. Loppu hyvin, kaikki hyvin, tai italiaksi. Tutto è bene quel, se finisse bene.